Tervetuloa Sipoitkeppaille. Nyt on sitten ohjelmassa ainakin tällä kertaa viimeinen osa näitä meikäläisen talvi E3:n korjauksia. Ja edellisessä osassa saatiin tosiaan moottori käymään ihan kunnolla tällainen, niin kuin tässäkin huomaatte, nyt käy oikein nätisti ja muutenkin toimii. Että koneen käynti on nyt ok tältä erältä. Tehdäänpä nyt noita seuraavia korjauksia, mitä siinä oli listassa tässä autossa. Eli olikohan se nyt se poliseva ohjaustaisten pumppu nyt ainakin seuraavaksi ohjelmassa. Mutta sitä ennen mä näytän vielä yhden jutun, mitä mä tästä. Eli tässä yksi aamu, kun ajelin töihin, niin huomasin, että ei tullut lämmintä ollenkaan sisälle. Ja sitten kun avasin konepeilin, niin oli tämä korki ja tämä ympäristö oli ihan märkänä. Ja täällä oli letkut täysin tyhjänä nesteestä, eli siellä on mitään sisällä. Niin. Tässä oli tämmönen tuollainen pultti oli ja sitten tämä korkki oli, niin jompikumpi näistä valskasi sitten läpi, niin kävi sitten hakemassa uuden tämmöisen 2 parin korkin ja orkkisi tommosen ruuvin tohon. No nythän tuo ainakin pitänyt nesteet sisällä, että ei oo vuotanut mistään, mutta saa nähdä kauanko se semmosena pysyy sitten, että ainakin nyt on ollut vielä ihan ok. Tää on vähän vielä märkä täältä ja sieltä tää on jostakin vielä tässä valskat, että no joutuu ostamaan uuden syylerin tai sitten ei, en tiedä. Tää seuraavalle tilalle tässä. Mutta no niin, eli nyt siihen ohjaustaisten puvun vaihto, eli tässä oli tosiaan tämä olen jo valmiiksi ottanut tämä flekti ja suoimuumi tästä pois, että flektiä lähtee ihan vaan sillä, että 32 lenkki tuohon noin ja vastapäivään naksutellaan vaikka vasaralla, jos ei lähde, niin siihen vaikka VD40 tai CR tuohon kierteeseen ja oottelee päivän siitä ja napsuttelee. Mulla kun pari päivää meni siihen, että mä aina silloin tällöin lisälin tuohon ainetta ja napsuttelin ja sitten lopulta napsatti irti, kun se oli vähän ruostunut siihen ja sitten vaan muovit pois tuosta noin, niin pääsee. Mä tein tässä tosiaan ennakkoon, kun siinä kesti tuon flektin irrotuksena seuraava aikaa, mutta nyt se on eestä pois ja täältä aika hyvin pääsee tänne hihnoihin ja pumppuun käsiksi, mutta sitten näyttäisi tässä vähän pitää tämä airboxi ottaa tuosta eestä pois, niin saahan kunnolla tilaa tähän hommaan. Niin hänpä se ensimmäiseksi. Joo, eipä ollut sieltä pistetty oikeanlaista pulttia kuin paikalleen. Ja tuokin mikä siinä oli, niin mä näytin ihan himoa tiukkaa. Lähtipä se siitä. No niin, mä löysään tuon ohjaustehostimen imuletkun, mikä menee tätä ylhäältä luikartelee tuohon pumpun alareunaan, niin löysään sen ensimmäisen irti ja se pitäisi tuo pumpu ja tämä säiliö valuttaa tyhjäksi, niin tosiaan se ensimmäisenä sitä. No niin, sitten avataan tuo painepuolelle tuolta. Oi. Sitä lähti. Annetaan tämäkin valua sitten tyhjäksi. No, jättää kun ei saa tota kaupaa. No niin, nyt kun tämä pumppu valuu tyhjäksi, niin tässä tuo pumppukin irrotteli, eli tämä hihna ekana eestä pois ja
Se lähtee sillä, että tämä kiristinvalli otetaan tuosta pultijämästä, mikä tuosta noin on. Näin ja hihna vekee ja hoidan tämä hihna pujotella nyt pois paikalta. Ja jos tämä on huonossa kunnossa, niin se on hyvä vaihtaa samalla. No niin, ja pumppu lähtee sillä, että tuosta avataan yksi 13 milliä, toista puolelta myös 13 milliä, ja sitten tuolla pumpun takana on vielä yksi 13 millinen öljypohjaa, niin ne 3 pulttia auki, niin sitten tämä pumppu lähtee irti, vaan nyt tuolta, joo, ääntää hyvinkin mielenkiintoisesti, joo, niin mä varmaan sitä 3 pulttia en saa kamerana 10, mutta otan nuo 12 eestä ensimmäisenä. Elikkä tuosta ja no niin, nyt on näin tuommoista pultit pois ja mä koitan kaivaa vielä takkaa se 3. pultti auki. No niin, siinä pois nyt vanha pumppu irti, eli tämä kappale. Sitten mulla on tämmönen jostakin, mistähän Purko E3, tuossa mä otin tää pumppu, mikä on muistaakseni ihan ehjä, niin vaihdetaan tämä tilalle tuonne noin, niin näköjään näkyy olevan, että tämä oli banjo tässä E3 ja tämä erilainen tässä E3, nimittäin tämä sovita vissiin niin vaihtaa tänne näin, ja sitten näkyy olevan tämä taustapuolen kiinnityskin on erilainen E3 ja E3, nimittäin tämä E3 kiinnike tästä vaihtaa tänne näin, mutta pikku helppo hommi, niin vaihtapa nuo tuosta noin päättäjän nuo liittimet, niin voi pistää sitten takaisin tähän pumpun. Sitten pujotellaan hihna takaisin paikalle, eli tuolta noin. Myös jotain kiristin. Jep. Sitten me pistetään öljyt sisään, eli ihan perus ATF, koska täällä korkeassa lukee, että ATF Oil Only, niin mä pistän perus mobiilin 22 ATF tuonne noin. Jees, eli kun ohjausteisten pumppu on auki, niin nyt se pistää vaan säiliö täyteen tuota ohjausteisten öljyä, mikä on tosiaan 220 ATF mobiililta tällä kertaa. Ja säiliö vaan täyteen ja auto käyntiin ja käännellään rattia sen aikaa, että ei enää rutinoiteta mitään kuule, että se on siinä vaiheessa ilmannut. Ja sammutetaan ja pistetään vielä öljyä lisää, jos ei ole merkissä siellä, sillä selvä, että sen kummempi ei tuohon öljyjen lisääminen tai vaihto tuohon ohjausten pumppuun on. Niin
tosiaan pumpuvaihtohan auttoi, että kyllä nyt vieläkin pientä meteliä pitää, mutta sillä ei auton sisällä enää kuulu ollenkaan, niin se riittää mulle, että tämmönen käytännössä ilmainen korjaus sitten oli tällä kertaa tämä näin, niin passaa kyllä mulle oikein hyvin. Sittenpä se seuraavaksi olisi ohjelmassa se airbagin valojen korjaus tästä näin ja katsotaan miten se onnistuu. No niin, nyt alkaa olla ihan viimeisimpiä hommia tähän autoon tällä ertaa, eli tuo airbagin korjaaminen ja tiedä jo mikä tässä vikana on, mä näytän niin että mä tulin sinne tulokseen, eli silloin ostaessa luki jo vikakoodit tässä, että mitä tässä niin näette tämänä, mutta luetaanpa nyt teidänkin kanssa, eli tuolla pyörästä pistokkeesta normaalista luetaan vikakoodit, tämä nopealla CarScannerilla luen ja katsotaan tuolta airbagin puolelta vikakoodit, mitä se sanoo. Joo, niin se sanoo, että turvavyön kiristimen tuo sirkuitti kuskin puolella ja sitten samaa kuskin puolella turvavyön nappi, mikä ei onkaan. No, joka tapauksessa jos tässä on vielä lisää jotakin jännitekoodia ja sitten jotakin boksi sisäistä erroria, niin silloin tuo airbag-boksi rikki. Mutta nyt on pelkästään sanoa vyön kiristihommaa kuskin puolelta. Niin näissä on monesti se vikana, että ne liittimet sieltä kuskin penkin alta löystyy. Sitä itse asiassa taitaa olla siellä Bemarin korjausosassa ihan vikakuvaskin siitä. Ja tämä on aika yleinen ongelma, koska Bemarilla on valmis ratkaisu tähän näin olemassa. Niin. Nämä liittimet löysi, eli pitää tuo kuskin penki käyttää irti ja vaihtaa ne liittimet sinne. Se on olemassa sinne korjaussari, mä näytän minkä näköinen se on. Se on tuolla laatikossa ja vaihdetaan se sinne ja sitä pitäisi korjautua. Ja se vielä se vahvistaa, että nämä liittimet on siellä rikki, koska se auton myyjä kertoo, että välillä kun tuo penkkiä liikuttelee, niin se katoaa tuo airbagin valo eli ne oli liittimet siellä löysällä, niin otetaan nyt kuskin penkki, katsotaan minkä näköinen se korjaussarjapätkä niitä johtoja ja otetaan kuskin penkki pois ja vaihdetaan ne johot tuonne penkin alle, niin tämä pitäisi korjata tämä vika sillä. Täälläpä mulla on sitten korjausta varten tänne Saksasta tullut paketti BMW alkuperäisosia ja itse asiassa mä en vissiin edes tullut Saksasta, vaan tää oli semmoista sivustoa kuin BMW Autopartsi, mistä saa halvalla hommattua ja Bemarin alkuperäisosia, niin nää pistää vaikka linkin, niin voitte sitä tilailla tavaraa, jos on tarvista. Niin, mutta täällä paketissa nyt ensin tulee vastaan tämmönen vähän saksalaista jolomuovia, ihan saa 70 € eestä, eli tuonne E39 puskuri sisään tämä puskuri alle muovi, mihin se ekassa osassa saa vaihdettua ulkolämpötilaanturikin menisi paikalleen, mutta tämä ei ole minun auto, vaan Petri auto, missä on tuo M-sporttipuskuri, eli tosiaan sellainen pieni kevyt M-lisää tässä muovin palasessa mukana, koska tähän normimalliin se maksaisi vain 30 muovia. Oli kumminkin sen verran pihi, etten raskinut sitä vaihtaa, niin ei ole tähän minun autoon tulossa semmoista muovia kumminkin ainakaan tällä erää. Katsotaanpa sitten, täällä oli jotakin muita osia, ne oli muistaakseni mikä turboprojektin osia, antaa näiden olla pois. Ja täällä on tosiaan ne johonpätkät, mitä sinne pitää nyt vaihtaa, mitä siellä on rikki, niin tämän näköinen pussukka, että ei kovin kummonen. Ja olikohan täällä joku about parikymppiä hinta, että ei mikään kovin arvokas korjaus ole tämä näin. Penkki hiirtoa sillä, että täällä on jokaisen nurkassa 4 pulttia, mutta olikohan se vielä torksipultti, eli taaksepäin joo. Torksipultit avataan joka nurkasta ja ennen kuin nostaa penkki pois paikaltaan, niin otetaan se liitin sitä irti, eli otetaan pultit ensimmäiseksi. 50 torksi näyttää olevan tämä koko täällä näin. No. Joo, minusta vähän näyttää, että täällä on koetettu tätä vikkauskus korjatakin, kun täällä on tämmöstä kötöistetty mailateippiä, että nämä ei ole niinku ihan alkuperäisessä kunnossa nämä johot. Täällä on kötöisteltä koetettu vissiin tätä vikkaa korjata, mutta tosiaan niin tässä on tämä ensimmäinen pätkä tätä korjaussatsia. Tämä liitin tulee tuonne, mikä näkyy tuolla noin, tämä itse vyönkiristin. Niin se tulee sinne tilalle. Tuonne noin. Piuha vedetään tänne näin.
jotenkin se tätä luikertelee ja tulee sitten vissiin niinku tämä liitin, jos nyt kamera tarkentaa yhtään. Niin tämä liitin tuleekin tänne paikkeelle näin ja sitten missä oli se loppuosa piuhasta, eli tämä tämmönen lyhyt pätkä, niin se sitten kiertää takaisin tänne liittimelle tänne. Mä en tiedä miksi tässä on tämä liitin välissä, mutta joka tapauksessa niin avotaan nämä vitun teipit täältä näin ja pistetään tuo piuha paikalle ja vissiin vaan tinataan tänne paikalleen nuo johot mitä tuossa tulee, niin pitäisi olla sillä selvä ja pistetään tällä nipparilla takaisin tämä johto tänne, että se ei jää mihinkään väliin. Tässä on aika yksinkertainen homma. No niin, komento takaisin, eli muistin pikkusen väärin katsoa sen ohje vielä uudestaan. Eli tämä johto nyt pistetään nippustella kiinni ja niin tässä tämä liitin korvaa tämä turvavyönkiristimen osalta tämä liittymä, eli nämä johot, mistä mä nappasin poikki, niin niitä ei enää kytketä ollenkaan, että ne jää sinne käyttämättä. Ja ne 2 kontaktia kulkee tämän kautta näin. Ja tämä sitten takataan tuonne, tämä sitten tinataan tuonne auton puolelle kiinni, eli tähän kytketään vaan tuo perselämmit, mitä nyt on mulla, ja sitten tuo turvavyören kiristimen johto menee tämän kautta, eli se johtosarja korjaa siis tämän liittimen täällä ja tämä liitin tässä näin, että jommassa kummassa vissiin se todennäköisesti tässä nimenomaan on se kontaktihäiriö, niin se nyt korjaantuu tällä liittimellä näin. Niin. Eikä siinä tämä vielä tinataan tuonne auton puolelle ja siinä kyllä väritkin oli siinä ohjeessa, mutta nämä johot on kyllä ihan mustia, että kai sillä sitten merkitystä kumminpäin nämä tulee, eli tinatapa nämä tuonne auton puolelle ja tökätään liittimet paikalla ja penkki paikalla, niin se pitäisi olla siinä tämä homma. No niin, eli mä täältä tein sen verran eilen, että mä käärin tämä suojan tästä pois ja pätkäsin tuon johon pätkän pois, niin kuoritapa nyt nämä täältä pikkusen mukaan noin. Itse siellä Pemari-osassa luki, että nämä krimpataan ja sitten näihin pistettiin, oli tarkat mitat, kuinka lyhyitä ja pitkiä nämä vitun johot pitää olla ja muuten vaan ihan sama. Minä nyt pistän nämä kiinni ja sillä selvä. Ei ole tälle autolle niin millin päälle näittenkään johtojen pittuus. Nyt näistä vähän pitkät näistä kutisesukkaan pätkiä. Paljon lyhyemmäksi. Mutta on se hyvä, kun pistää tuo, ennen kuin pistää penkin paikalle, niin vielä tämä imurojakin tämä lattia tästä näitä, kun niinku huomaatte, niin täällä on kaiken maailman saastaa. On joku satana hiuspinnikin näköjään. Jäänyt penkin alle. Joo. Mutta joo, tässä tosiaan nyt on johon värejä, niin
Minä pistän tuosta vaan miten menee ja jospa se menee oikein. Tiedä, onko sitten uudempaan mallinen johotvärit vai mikä on homman nimi. No, kuoriutuuko se? Niin. Jaksanko hakea kulmapuhaltajaa? En jaksa. Tässä menee tälläkin. Sulatellessa nämä kutistessuuk. No, pistäpä siihen vähän teippiä. No niin, minäpä imuroin tämän alueen tästä näin ja pistän sitten penkki paikalle. Ja tavoittiin yksi tänne pulttikin uusko oli kotiinkohan se. Tuossa on joku paskanut kierteet tästä pultista ihan täydellisesti, niin en kyllä pistä tuota palttia enää paikalle. Tää yksi pultti etsii tuota jostain vastaava. No niin, pistetäänpä sitten tämä liisi eka paikalleen. Kuinka tämä tuli? Näinpä. Joo! Ui vitsi, tämä hajosi käsi. Ei tuu kässää. Mitä? Okei. Okay. No niin, ja sitten tämä piti tällä ihme S:lle pistää. Miten se oli? Jotenkin kumminkin. Tuo kiinni ja tuosta nippu sitten meikä lamppu ei kyllä pysy paikallaan yhtään. Tämä oli ohjeessa, että nippu sitten pistää. Oho, ei tarvitse kyllä noin kaukaa mennä tuolta. No ja ilmeisesti tämä estää se, että nämä ihme S-mutka näille johdolle estää se, että tämä liitin rasuutu ja uudestaan rupia vittuilemaan samasta viasta sitten. Oi ja viime kiristinvaijeri tänne paikalleen. No niin, ja nyt tulen penkkilaskija alas ja putoa kiinni ja nollataan vikakorita, sen pitäisi olla siinä. No niin, nyt ne patetaan ja nollataan nämä vikakoodit. Airbag erase. Joo. Mitäs päätään? No niin, nyt on virrattu pois päältä ja luennetapa uudestaan airbagin koodi. Ei mitään, kaikki ok. Katsotaan vaan vielä, että valo on sammunut. Ei nää airbagin valoa ja no näköjään tuo bensavalo on syttynyt, mutta hyvä. Auto käynti, niin kaikki valot sammuu sieltä. Paitsi tuo bensavalo, kun näköjään hoketaan autokin kallelaistakin varmaan johtuu. Mutta nyt se pelaa vikakoodittamalla, eli kaikki on ok ja katastuksenkin voitaisiin periaatteessa mennä. Ja E39 penkeistä puheen ollen mulla olisi tämmöset E39 komforttipenkit nahkaset tuohon meidän farkkuun menossa. Ja ne on tosiaan siellä sähkösäätöiset ja näissä on kaikki hienoudet, eli niissä on ristiselän tuen säävöt ja lämmitykset. Ja sitten on vielä hieronnat ja näitä varten omasin tämmösen paneelinkin, mistä löytyy, sitten mä tarkentaa. Niin jep, eli siellä on tosiaan lämmitykselle hieronnan napit, niin nämä olisi tuohon farkkuun joskus tarkoitus pistää kiinni ja sitten niin huomaa, että tämä nahka on vähän heikossa kunnossa, niin jos sitä kiinnostaa nähdä, että miten nämä nahat tästä korjataan ja uuden näköiseksi ja retrofitataan tämmöiset sähkösäätöiset penkit paikalleen, niin kommentoikaa tuonne, niin jos tarpeeksi kiinnostusta mä teen sitten videon tästäkin, vaikka muuten ei kyllä ollut tarkoitus tehdä, mutta jos teitä kiinnostaa, niin voin tehdä kyllä sitten.
semmosenkin videon. Joo. On tämmöisessä tonnin pommissa kyllä kaikkia korjattavaa. Tässä on esimerkiksi tuo lämpärin johto, mikä menee tonne moottorilämmittimelle. Niin mä oon vähän ihmetellyt, että miksi tämä oikein moottori tuntuu lämpiä, joka pitää lämmityksessä. Niin sepä saa arvatakin, että miksi se lämpi, jos tämä lämmitysruoka näyttää tämmöiseltä. Että oikeastaan nähnyt, kun tuonne konehuoneeseen kurkki, kun pakosadot oli eessä, mutta konttasin tuolla autolla, niin hoksasin, että tämä roikkuu sillä auton alla. Niin. Tämäkin vaihtaa vissiin uutta, ennen kuin tulee kovat pakkaset, että saavi lämmitykseen tuo vehkeen. Näköjään hienosti. Tuo nyt näkyy sinne kameralla. Hinkkautunut asfalttia vasten tuo johto vissiin pitemmän aikaa. No niin, siinäpä olisi sitten uusi vielä tämmönen Defa-lämmityspiohja. Ja tämä on maksanut joku parikymppiä tuolla Motonetissä, että eiköhän me tällä saada tuo pelaamaan. Pitää vaan survasta paikalle ja se on niin se pimiä paikka, että emme saa mitään nauhoitettua sieltä. Eli sovitaan nyt, että tämä on surunut tämän paikalle ja sinne ja lohkolämmitinkin pelaa nyt tässä autosta. Sieltä lämmitinhan siinä on aina pelannut, mutta tämä kun oli poikki, niin ei pelannut lohkolämmitin. No niin, ja sitten varmaan ihan viimeinen homma tätä videosarjaa, eli tämä ilmastoinnin paneelin, eli tässä olisi ilmastointia, yleensä on se nappipaneeli tässä ilmastoinnilla, mutta tämä on niin karvalla, että tässä on ollenkaan ilmastointia, se on ne perinteiset ruuvit, mitä pyöritellään, niin tässä ei taustavalo pelaa ollenkaan, ja se ilmastointipaneeli normaalisti on vissiin ledellä valaista, mutta täällä on varmasti ihan joku polttimo täällä jossain sisällä, mikä valaisee tämä, ja en löytänyt äkkiseltä Googlella yhtä, että mistä se polttimo löytyy, mutta jos yhtään arvata, niin nämä nupit pitää sitten tästä nykäistä jotenkin pois. No niin, ja kuten vähän arvasin, niin siellä on tämmöset ruuvit täällä näin, jotka todennäköisesti irrotetaan. Noin ja no ja nyt tämä muovi todennäköisesti tästä nyt lähtee pois. Jep. Ja siellähän meillä on polttimot. Nämä on ihan normaalit tämmöset. Niin. Kyllä, arvasin ihan oikein, että täällä on normaali lasiputki polttimot. Niin. Tämä käydään Motonetista hakkee uudet tämmöset, että käytetään paikalleen, niin saadaan no taas tuolla tähän pelaamaan. No niin, nyt on uudet polttimot, eli ne oli tämmöstä 1,2 wattin versioita, niin. Törkkästään nämä tänne paikalle, ja näillähän tosiaan ole mitään merkitystä kumminpäin nämä pistetään, että ne pelaa kyllä kumminkin päin. Tuoltakin rikkinäinen pois ja uusi tilalle, ja syttyisiköhän ne nytten? Jee! Mutta kun paneeli takaisin, oho, väärinpäin. Nyt kiinni. Ei voi mitään. Niin, ja nämä mutikat paikalleen. Oho, kupsista keikkä. No niin, nyt meillä on taustavalossa toiminnassa. Jep, siinäpä oli varmasti sitten tältä erää viimeinen homma tähän autoon, mitä tullaan tekemään. No niin, ja siinäpä ne varmaan oli ne korjailut tällä erää tähän autoon. Elikkä, oho, tähän meneekö liukasta. Tää tosiaan, vaikka tämä on vaan 2 litran mopo, niin nämä Suomen tiet tällä välillä liukkaat, että jaksaa tämä 2 litran mopokin kolmosvaihteella vettää poikittain täällä. Että vaikka tosiaan oli isompi koneinen kattelussa, niin ei sillä hirveästi harmeta, kun tässä kumminkin tässä 2 litran M52 tässä yllättävän hyvin alavääntöä on. Että, siis en muistanutkaan kuinka hyvin tuossa on alavääntö, että kyllähän sitten kun yrittää kehittää kunnolla motorille, niin se puutuu aika hyvin tämä vehe, mutta sillä, että vääntää piisaa normi ajoo ihan hyvin, että mä tällainen mikään raketti on, mutta ihan normikäyttö on yllättävän hyvä tämä vehe, että ei sillä harmita ollenkaan, ja tosiaan saa poikittaa menemään alapellakin, mutta sitten nämä
kokemuksia sillä yhteenvetona, niin tosiaan se puhalli, kun se piti jyrinää ja meteliä, niin se puhaltimenvaihto auttoi siihen pätkimiseen, auttoi se pääteasteen vaihto tuonne hanskalokeroon. Sitten lämpötilamittari näytti väärin, tai näytti ihan -40, niin se anturin vaihto tuonne auttoi siihen. Sitten moottoriin, niin se pätki ja ryki ja vaikka miten se moottori, niin puolia oli rikki siellä. Itse asiassa mä oon nyt ne 2 puolaa vaihtunut tähän ja taas vaikuttaa se sille pikkusiltakin. Tässä on vähän niin kuin se perinteinen juttu, että ne on oikeesti kaikki ne puolet alkaa olla valmiita, että pitäisi vaihtaa kaikki kerralla uusiin. Sen, niin kuin mä yleensä teen semmosia pitoautoihin teinkin, jos alkaa oirelemaan, niin kaikki puolet uutta sinne. Niin se ei ole hirveän kalliita, ne on esimerkiksi Bosch ja Premi tekee ainakin näitä ihan niin kuin alkuperäiset puolet on Boschin tai Premin tekemiä, niin niitä Premejä ainakin saa tyyli eBaystä about 30 kappale ostettua, eli tästä olisiko joku 160-170 € kokonainen setti niitä. Voin pistää linkin niitä, että mistä niitä puolia saa semmosen setin ostettua halvalla, niin jos se nyt ei ala kummenemaan, että vanhoja käytettyjä puolia vaihtamalla noiden rikkinäiset tilalle, niin pitää tilata kokonaan uusi setti tähänkin näin. Mutta voitetaan nyt vielä, kun tämä ei ole mikään pitoauto mulle, niin voitte pelata noiden käytettyjen puolien kanssa. Niin. Se oli, ja sitten tosiaan näitä vetoja puuttuu aika lailla reilusti tästä vehkeestä. Silloin kun mä ostin tämän näin, niin siihen pääasiassa auttoi se nokkauksen anturin vaihto, että se aiheutti kaiken ongelmia. Se vissi vettää tosiaan vikatilankin tuon moottorin sillä, että sitä ihan jo moottoriksen puolesta puuttuu tehoja. Niin se auttoi paljon, ja sitten myös tuo kaasupolinkin auttoi jonkun verran, mutta pääasiassa se auttoi ihan vaan siihen, että minkä tuntuinen tuo kaasupoli, että nyt se tunnustaa siltä mitä pitää, eikä se ihme vempulalta niin kuin se oli. Niin. Mutta mitä sitten vielä oli? Ohjaustehostin mölisi ihan helvetisti, sehän vaihoi siihen käytettyyn mitä oli, ja se ei nyttenkään oo tosiaan täysin hiljainen, mutta ei kuulu sisälle enää ollenkaan, niin se kelepaa mulle ja eiköhän se ole ihan ok. Ja sitten tosiaan airbagin valopalo, ja se oli tosiaan se penkin alainen liittimet oli rikki ja se ei ollut kovinkaan kallis sekään korjata. Ja sitten tosiaan tuo lamppu oli palannut tuolta ja sekin jo vaihdettu. Olikohan, eikä tässä nyt tainnut muuta olla, ja renkaat tosiaan. Sitten jos mitä tän tuli maksamaan, niin auto oli tosiaan, kyllä oli jokosta edelleen. Auto oli 1100 €, se puhalli oli about 100 €, pääteaste parikymppiä siihen. Sitten se nokkauksen asento-anturi oli 100 €. Tähän se oli tuonne se anturi sinne parikymppiä sinne tänne. Olisikohan niinku about 1400 meni noihin ossit. Mulla oli paljon tosiaan omiakin osia tähän autoon. Ja sitten jos lasketaan renkaat mukaan, niin 1600, mutta ilmarenkaita 1400. Että ne renkaatkin ihan oikeesti oli tarkoitus tähän laittaa, mutta sitten totesin, että meidän perheen käyttisfarkussa ei ollut mikään maailman parhaat renkaat enää alla, niin pistin ne paremmat siihen ja otin siitä ne huonommat tähän. Että vaikka nekin oli nyt huonommat, mutta oli nyt silti 1 000 000 kertaa parempi, että tässä oli alla. Ne ei siis ole juuri tällä hetkellä tässä autossa alla, mutta eiköhän se nyt mä oon kerennyt ajaa nämä alla olevat renkaat aika lailla paskaksi tästä, kun sutanut joka välissä, niin varmaan pitää nyt pistää siihen farkkuun taas uudet renkaat ensi syksynä ja pistää tähän ne, mitkä tähän ostin alun perin renkaat alle. Se on vähän mitä ajattelee, mutta se jos about 1500 maksat tämmösestä, about 1500 menee tämmösen autoon, mikä niinku pelaa hyvin. E39 ihan oikeesti helvetin hyvä auto ajata. Vaikka tässä on tosiaan 15 tumman vanteella pullakumit ja vakioalussa muuta, niin tää on silti oikein jämy ja tunnokas veheaji. Vaikka E30 ja kehotaan paljon, niin kyllä mä väittäisin, että tämä E39 on niinku varmaan yksi parhaimmista, eli paras memari ajella menemään. Ja sitten jos parataan alusta, niin vielä paremmin, mutta tämmöisellä niinku peruslullanakin tämä on niinku todella hyvä auton veheajia ja oikeesti tunnokas ja ohjaus keskittää ja kaikkia. Ja sitten ihan yksilöllisiä piirteitä, niin tässähän on se pikkukone, niin tässä on se 2-litrainen pikkukone, niin tässä on se Ketrakki vaihelaatikko eikä se parempi ZF, mutta se, että kun tämä ei ole mikään E36, millä joku bensalenkkari sorvannut kakkosen rikki, niin nämä vaihteet menee sisään ihan tällainen niin pitää ilman mitään rutiinaa. Aivan niin ongelmitta.
ainoastaan vaan, kun se tuntuma tuossa Getrikessä on ehjänäkin vähän tympiä verrattuna ZF, missä vaan vaihteet muksahtelee sisään, mutta sitten se on ehjä, niin se on ihan ok. Ja muutenkin voimasiirtojen ohjeessa kaikki on viimeisen päälle kunnossa tässä vehkeessä, että ei sen puolesta ongelmaa. Tai ainoastaan tämä kytkin polju on aivan käsittämättömän tuntoinen täällä ja todella ylhäältä. Taitaa olla kytki varmaan alkuperäinen, kun se on 400 000 ajettu, niin se on aika lailla taitaa olla palaamis se kytki siellä, mutta saa nähdä kauan kun se kestää. Eikä siitä mä varmaan eilen tällä talven loppuun ja mä en oo siihen omaa E36 kerennyt koskea, minkä tilalle mä ostin silloin, niin varmaan tulee seuraava talvikin ajettua ja tällä näin sen takia sitä pitää katastaa, niin ainakin seuraavan katastukseen sitä pitää vielä tuo tunkin paikka on tunkattu yllättäen sisään tuolla takana. Se on umpiruosteessa, niin se pitää korjata ja sitten tuolla kuskin puolella tuo narina helaan narisee kans tuolla, mutta se pitää ainakin vaihtaa. Että kesällä saattaa niistä tulla sitten korjausvideo kanssa niistä systeemeistä, mutta tällä erää niin oli varmaan tässä näin tämä auton tarina, että meikä suttailee täällä lopputalven menemään ja